Jakson kaupallisena yhteistyökumppanina on Equilibrium. Equilibrium on maailman johtavia lohkoketjuteknologioiden kehitysyhtiöitä. Se rakentaa ja rahoittaa uutta, yksityisyyttä kunnioittavaa digitaalista todellisuutta. Alright, lähdetään Martin liikkeelle vaikka yleisestä markkinakatsauksesta, eli mitä kryptoissa tapahtuu. Joo, kiva olla täällä taas pienen tauon jälkeen. Niin näyttää oikein hyvältä, että tässä ollaan viime aikoina nähty paljon positiivista kehitystä markkinalla sekä hinnoissa että sitten muutenkin yleisesti ottaen teknologian kehityksen näkökulmasta. Et tietenkin varmaan suurimpana nyt tässä tämä hiljattain uutisoitu Bitcoin ETF:n hyväksyntä. Niin. Mikä sun mielestä tämän ETF:n merkitys oli? Että onko tämä semmoinen, joka tuli yllättäen, oliko tämä odotettu ja sitten sen pohjalta arvioi vaikka sitä, että miten se heijastui kursseihin? Joo, no siis ei se nyt mikään kauhean yllättävä juttu ollut, että se hyväksyttiin. Toki siitä voidaan spekuloida, että oliko se ajankohta itse asiassa yllättää, että olisiko voinut mennä pidempään, olisiko voinut tulla aikaisemmin, mutta on siellä sen verran pitkään nyt niitä hakemuksia ollut ja argumentit sen puolesta, että miksi sitä ei hyväksyttäisi, alkoi vähän niin sanotusti loppumaan kesken viranomaisten puolelta, niin siinä mielessä ei yllätys. Toinen, mikä sitä isosti vahvisti ajatusta siitä, että nyt se menisi tällä kertaa läpi, oli se, että siellä on niin kuin BlackRockin tyyppisiä maailman isoimpia varainhoitajafirmoja nyt mukana hakemassa lupia, niin tietyllä tavalla ei pelkästään BlackRockin mukana olla, vaan yleisesti ottaen Bitcoin ETF hyväksyntä, niin tuo tietyllä tavalla tämmöistä kredibiliteettiä kryptomarkkinalle. Toinen, mikä siinä on luonnollisesti, on se, että nyt sitten se mahdollistaa näiden jenkkivarainhoitajien sijoittamisen Bitcoiniin, tai se tekee sitä huomattavasti helpompaa. Että jos mietitään niin kuin 401k-sejä ja kaikkia näitä pension endowments, et cetera, institutionaalisia sijoittajia, rahastoja, joilla on jonkunnäköisiä rajoitteita siitä, että mihin ne voi sijoittaa, millä tavalla, et cetera, niin ETF on hyvin tämmöinen kompakti paketti ja helppo instrumentti heille sitten omaksuun, niin siinä mielessä niin ei yllättävää, ja sitten taas se merkitys, niin no niin kuin sanottu, nyt sulla on isot pelurit, pääsee kätevästi sisään ja saa exposurea tähän Bitcoiniin, niin se on varmasti erittäin bullish. Ja sitten jos katsotaan vielä enemmän niin kuin yksityiskohtaisesti, miten se launchin jälkeen nyt on lähtenyt liikkeelle, niin ETF-volyymithan on rikkonut niin kuin kaikki historialliset ennätykset. Siellä virtaa tällä hetkellä karkeasti, riippuu vähän milloin tämä tulee ulos, mikä Bitcoinin sen päivänä hinta, et cetera, mutta ballpark-numerot, 10 000 Bitcoinia päivässä lisää ostopainetta olemassa olevan niin kuin kaupankäynnin päälle, karkeasti semmoinen 500 miljoonaa inflowta päivätasolla. Se on noin 10-15-kertaisesti se määrä, mitä Bitcoinia lohkopalkkoiden muodossa lasketaan päivittäin liikkeelle. Jokainen voi niinku tällaisen hyvin yksinkertainen kysyntätarjonta-matematiikan kautta miettiä, että jos sulla tulee 10-15-kertainen ostopaine suhteessa, mitä lasketaan liikkeelle, ja sitten voidaan vielä spekuloida päälle, että kuinka illikvidia liikkeellä oleva Bitcoin on, niin siellä on arvioitu, että 70-80% kaikista bitcoineista, jotka on ikinä lasketettu liikkeelle, se on jossain se 19 miljoonaa kappaleen paikkeilla, niin se 70-80% ei ole liikkunut esimerkiksi yli vuoteen. Ja sitten se kysymys on, että missä kohtaa tai missä hinnassa suurin osa tästä illikvidistä bitcoinista niin sanotusti lähtee taas liikkeelle. Onko se niin kuin ennen all time highta, 69 000, onko se sen jälkeen, odottaa kaikki 100 tonnia. Mutta summa summarum, niin tällä hetkellä uusien bitcoinin määrä, jota lasketaan liikkeelle, on yli 10% siitä, mitä ostovoima pelkästään tämä niin kuin ETF tuo tällä hetkellä. Ja mä henkilökohtaisesti uskon, että se ostopaine on mikään tämmöinen hetkinen piikki, joka sitten pikkuhiljaa niin sanotusti hyytyy, vaan se tulee olemaan jatkuvaa pitkäkestoista. Ja nyt meillä on vielä sitten tuossa noin pari kuukauden päästä tulossa se halvening, jolloin tämä niin kuin liikkeelle laskettu bitcoinin määrä puolittuu jälleen kerran, niin täytyy sanoa, että on kyllä erittäin positiiviset tunnelmat sen kannalta, että mitä hinnankehitykseltä odotetaan tulevan vuoden pari aikana. Oliko sun mielestä odotettavaa, että BlackRock lähti sitten tähän mukaan? Se on mielenkiintoinen kysymys. Ei välttämättä. Et jos katsoo niin kuin historiallisesti Larry Finkin kommentteja siitä, että mitä Bitcoin on, niin ne ei ole ollut kauhean positiivisia. Sitten ne on pikkuhiljaa alkanut menemään positiivisempaan suuntaan, että olisiko sitä pystynyt spekuloimaan ehkä vuosi sitten, puoli vuotta sitten. Joo, se selkeästi niin kuin äänensävy muuttunut matkan varrella. En osaa sen tarkemmin sanoa, että oliko se kuinka todennäköistä tai ei todennäköistä, mutta nyt sitten taas, kun Bitcoin ETF on niin sanotusti saatu markkinoille, niin seuraa kysymys, että no, onko muita ETF mahdollisesti sitten tulossa ja ketä muita pelureita sitten taas on, että niitähän nyt on, onko niitä 14 kappaletta nyt eri ETF:jä, joita on, että siellä on niinku
ARK Investmenttia ja ties mitä kaikkea muita isoja pelureita, jotka on osallistunut tähän. Ja mä veikkaan, että jossain määrin se tulee tietenkin konsolidoitumaan, että se ETF on aika simppeli tuote siinä, varsinkin kun siellä on niin spotti Bitcoin, että yleensä näissä on paljon eri omaisuusluokkia tai osakkeita tai muita. Ja nyt tämä on puhtaasti yksi omaisuuserä, Bitcoini, spotti ETF. Todennäköisesti tullaan kilpailemaan jossain kohtaa hyvin pitkästi näiden niin kuin, fiikkojen eli ETF-hoitokustannuksia muiden muodossa, mikä sitten taas tulee väistämättäkin konsolidoimaan varmaan tätä markkinaa jonkun verran muutama ison peluri alle. Onko sun mielestä odotettavaa, että nyt lähitulevaisuudessa sitten nähdään myös Ethereumin ETF tai Etherin ETF? Joo, se on siis vähän vastaavasti, kun meillä oli tuossa tammikuun alassa jo päivämäärä kalenterissa, koska Bitcoin ETF tulee. Se tuli pikkasen etuajassa, mutta samalla lailla niin siellä on nyt jo niin kuin BlackRockin ja muiden hakemukset sisällä Ethereum ETF:ää varten. Ja olisiko ollut joskus kesää kohden, kun siellä on niin kuin nämä hyväksyntädeadlineit sun muut, niin en tiedä, tuleeko sieltä jotain uusia innovatiivisia syitä, miksi, jos Bitcoin hyväksyttiin, niin miksi ETH ei voitaisiin hyväksyä, en tiedä, mutta näin lähtökohtaisesti kyllä henkilökohtaisesti ne korota, että en tiedä, tuleeko se niin kuin kesään mennessä vai tuleeko se vielä niin kuin sitten lisää mietintääkaan viranomaisen, mutta on sekin sieltä varmasti tulossa. Se, että saadaanko me sitten vielä sen lisäksi muita, niin siitä mä oon sitten ehkä hiukan enemmän skeptinen. Tietyllä tavalla Bitcoin on jossain määrin itsestään selvä ja suhteellisen yksinkertainen. Ethereumissa sitten tulee tietenkin muita kysymyksiä pöydälle, että on ollut vähän vähemmän aikaa olemassa. Siellä on näitä teknisiä päivityksiä vielä tulossa aika paljon. Onko se sitten jonkunnäköinen riskikulma, mitä katsotaan sitten eri tavalla. Ja toinen on sitten tämä, että nyt kun Ethereum-verkko siirtyi POS- ja steikkaamismuotoon, eli lukitaan Ethereum ja osallistutaan verkon validoimiseen ja sitä kautta saadaan korkotuottoa. Yksi mielenkiintoinen kysymys on se, pystytäänkö nämä ETF kumminkin pitäisi olla tuotteena semmoinen, että sä et voi ihan mitä tahansa siinä varoilla tehdä, mutta että voidaanko se jollain tavalla se korkotuotto, mitä Ethereum steikkaamisessa saadaan, niin yhdistää tähän ETF-tuotteeseen, mikä olisi tosi mielenkiintoinen. Siis siitä mä en osaa sen enempää sanoa, että tuleeko se niin kuin plain vanilla, spotti ETH, varastoitu säilyttää palveluissa vai tuleeko sitten mahdollisesti myös mahdollisuus tarjota tämmöinen ETF plus staking-tyyppinen tuote, missä saat vielä ei pelkästään niin kuin arvonnousua, vaan myös ihan korkoa sille. Luuletko sä, että toi mahdollinen korko saattaisi tehdä joillekin tahoille tämmöisestä Ethereumin ETF:stä houkuttelevamman kuin Bitcoinin ETF:stä? Joo, kyllä mä uskoisin, että se on aika itsestään selvää, että se tekee sitä huomattavasti houkuttelevamman, että jos nyt tämä on nyt jälleen kerran vähän happele siinä omenoita vertaillaan, mutta jos lähdetään nyt vertailemaan tätä disinflatorista dynamiikkaa, mikä Bitcoinilla meneillään, että nämä lohkopalkkiot pienenee 4 vuoden välein ja liikkeen laskettu määrä koko ajan supistuu ja Bitcoin muuttuu niukemmaksi ja niukemmaksi, niin vastaavasti sitten taas Ethereumilta POS-siirtymän myötä osa niistä transaktiokuluista, mitä verkossa tapahtuu, niin poltetaan menemään ja nyt jopa niin kuin karhumarkkinassa, missä lohkokettojen käyttöhän on tietenkin ottanut sellaisen jyrkänteeltä alas ja nyt pikkuhiljaa trendaamassa taas ylöspäin, niin jopa tässä ympäristössä niin Ethereum on deflatorinen, eli poltetaan enemmän Ethereumia, kun lasketaan liikkeelle. Mitä enemmän taas tämä niin markkina tästä kuumenee, sitä enemmän jengi rupeaa käyttämään näitä applikaatioita ja sitä enemmän tämä vaikutus tulee sisään, niin sulla on omaisuusluokka, joka on deflatorinen ja sen lisäksi se pystyy tarjoamaan sulle korkotuottoa, jos kysyntä nousee vastaavasti kuin Bitcoin ETF:ien muodossa, niin kaiken normaalin kysynnän ja tarjonnan lakien mukaan, niin sillä pitäisi olla vain ainoastaan yksi vaikutushinta. Joo, niin se on just jännä nähdä, että miten sitten nämä institutionaaliset tahot suhtautuu Bitcoiniin ja Ethereumiin teknologioina. Et nähdäänkö ne, niin kuin just sanoit, että on omenat ja appelsiinit, että kummallakin voi olla oma käyttötarkoituksensa, vai sitten ajatteleeko institutionaaliset tahot, että nyt näistä sitten jompikumpi olisi selkeästi toista parempi, tai että jompikumpi on semmoinen, joka pitkässä juoksussa kuitenkin tulee nousemaan päälle? Ei, kyllä mä uskon, että tässä kohtaa niin jengi alkaa pikkuhiljaa ymmärtää, että se on tosiaan appelsiinista omenoista puhetta tietyllä tavalla, että niin kuin Bitcoin, jos se nyt pitää pelkistää, niin digitaalinen kulta, sitten taas Ethereum älysopimuksia Avalon, niin joku tämmöinen hajautettu tietokone, global computer, vai miten tämä nyt oli joskus pitsattu aikoina alun perin. Mutta ajatuksella siis se, että sä pystyt rakentamaan näitä erinäköisiä applikaatioita sun muita Ethereumin päälle, mikä sitten
joku voi katsoa, että se tuo lisää sitä riskiä, mutta sitten taas toisaalta tuo paljon myös uusia mahdollisuuksia. Että jos katsotaan niin kuin, viime markkinaan, niin sulla oli ihan selkeitä niin kuin tiettyjä kategorioita, DeFi, eli rakennetaan näitä eri finanssialan applikaatioita Ethereum-sopimuksen avulla. Sulla on nämä NFTt. Nyt sitten vielä katsotaan, että tuleeko näistä NFTistä tietyllä tavalla omia subkategorioita. Että joo, sulla on nämä profiilikuvat, jotka treidasi ihan järkyttävän kalliilla hinnoilla. Kuka tietää, onko ne välttämättä tekemässä mitään comebackia, mutta sitten taas toisaalta sulla on paljon kryptopelialan firmoja, jotka on nyt monta vuotta ollut siellä niin sanotusti stealth-moodissa kehittämässä niitä pelejä. Se vaatii se oma aikansa, mutta jos me pystyttäisiin NFT-teknologiaa yhdistämään pelimaailmoihin, niin se on todella, todella mielenkiintoinen. Ja NFTllä nyt siis pelkästään siis se, että ne on non-fungible, niin se tuo vaikka mitä uusia käyttömahdollisuuksia pöydälle. Niin todella mielenkiintoinen nähdä. Jos mietitään nyt sitten Ethereumia ja Ethereumin, no voisi varmaan sanoa kilpailija Solanaa, niin miten tämä asetelma tällä hetkellä näyttäytyy sulle? Joo, no hinnoissa se ainakin näyttäytyy tällä hetkellä todella positiivisesti Solanan kautta, että siellä on siis ollut todella merkittävää hinnan kehitystä. Olisiko se pohjilla ollut joku, mun nyt pitäisi heittää $8-9, nyt treidataan varmaan jossain 100 paremmalla puolella, että niinku ollut erittäin hyvä sijoitus. Tässä on vielä nyt tässä vaiheessa, kun lohkoketjuteknologia ja infrastruktuuri on kumminkin suhteellisen alkuvaiheessa, pohditaan, että miten näitä protokollia skaalataan ylöspäin sille, että 100 miljoonat ihmiset voi käyttää näitä applikaatioita, niin ehkä jos tälleen karkeasti pitäisi jakaa nämä kahteen eri kategoriaan sen perusteella, että millainen teknologinen implementaatio milläkin protokollalla on, niin siellä on Ethereum toisiksi isompana virtuaalivaluuttana siellä omalla skaalausstrategialla, mikä perustuu hyvin pitkälti näihin layer 2, eli lohkoketjujen päälle ja tilitetään toisesta transaktiot sinne pohjakerrokseen. Ja sitten taas vastaavasti Solana, missä sulla on niinku tällainen modulaarinen designi, eli kaikki transaktiot vaan puhtaasti siihen lohkoketjuun ja se sitten taas eli huomattavasti nopeammat transaktiot, pienemmät hinnat ja se tuo sitten omat haasteensa pöydälle, että miten esimerkiksi pidetään se protokolla synkassa, että hiljattain tässä nyt oli taas tämmöinen 5 tunnin pieni pysähdys Solanan osalta, kuinka merkittävää se on, ken tietää. Sanotaan näin, että toisissa käyttötarkoituksissa, jos yritetään tilittää koko maailman niin kuin finanssimaailma, on se sitten pelkästään arvon siirtämistä tai jopa niin kuin johdannaisten setlaamista, niin 5 tunnin blackoutti on suhteellisen merkittävä, mutta sitten taas jossain toisessa käyttötarkoituksessa se ei ehkä ole yhtä vakavaa. Mutta summa summarum, niin tämä modulaarinen versus monoliittinen arkkitehtuuri taitaa olla tällä hetkellä se iso kysymys, ja mä en usko, että siihen on olemassa välttämättä oikeaa tai väärää vastausta tällä hetkellä. Ja Solanallakin on tulossa isoja päivityksiä vielä tässä loppuvuoden puolella, ja Ethereumilla on tulossa niiden APE 4244 päivitys, mikä tulee auttaa sitten näitä rollappeja skaalaamaan, mutta niin kuin sanottu, infrastruktuuri kehittyy karkeasti 2 eri kategoriaa, ja jossain kohtaa toivottavasti sulla vieraana joku teknisesti pätevämpi kaveri, joka saa sitten purkaa tätä hiukan enemmänkin vielä auki, mutta näin lyhykäisyydessä. Oliko sä yllättynyt siitä, että Solana edelleen on mukana, voisiko sanoa tässä pelissä, ottaen huomioon, että Solana ja FTX oli myös, jos nyt ei ihan täysin kimpassa, niin kuitenkin silleen siinä oli merkittävä yhteys ja sitten FTX kaatui. Joo, en mä nyt sille ollut yllättynyt, että ne selvisi tästä. FTX siis merkittävä stakeholderi siellä ja isoja sijoituksia ja näin poispäin, mutta kyllä se niinku Solanan core-yhteisö ja kehittäjät, niin tietyllä tavalla oli kumminkin sen verran irrallaan FTX:stä, eikä niin riippuvaisia sitä, etteikö se niin sanotusti homma jatkuisi ilman SPF:ääkin. Ei nyt sinänsä yllättänyt kauheasti. No mutta joo, mainitsit tuossa tämän yhden uudistuksen, mikä Ethereumin oli tulossa. Entä jos yleisesti tarkastelee nyt trendejä, mitä Ethereum-ekosysteemissä on, niin mitä voisi nostaa esille? Joo, no yksi on varmaan tämä edellä mainitut Layer 2, eli Ethereumin näkemys siitä, mitä tämä lohkoketju skaalataan, eli karkeasti sulla on Ethereumin pohjaprotokolla, joka tuo sen turvallisuuden verkolle steikkaamisen ja validaattoreiden kautta, ja nyt sitten ajatus on se, että näiden roll-up-teknologioiden avulla ne rakennetaan ehkä enemmän tämmöisiä applikaatiospesifiikkejä lohkoketjuja niiden päälle, jotka pystyy sitten taas tekemään enemmän transaktioita halvemmalla, ja näiden roll-uppien avulla niin sitten tietyllä tavalla vaan tallentamaan sen loppudatan sinne Ethereumin pääketjuun. Nämä Layer 2 on yksi merkittävä trendi, mikä selkeästi on tällä hetkellä liikkeenä. Mainittakoon nyt muutamat Optimism, Arbitrum ja Starknet esimerkiksi, jotka tekee nämä niinku
roll-up-teknologiat pikkasen omalla tavallaan, siinä on varmasti yksi tämmöinen iso, ja nyt kun se Ethereum-verkko turvataan sen steikkaamisen kautta, niin seuraava sitten voisi olla tämä restaking, eli esimerkiksi sä voit steikata siis suoraan olemalla osana Ethereum-verkkoa, sitten sulla on palvelutarjoja niin kuin Lido, Rockets, Poolit, Svellit, Etherfight sun muut, joiden avulla sä pystyt osallistumaan verkon turvaamiseen, steikkaamaan se Ethereumin, saamaan sille korkotuottoa. Nyt sitten ehkä yksi tämmöinen merkittävä projekti ja protokolla nimeltä Eigenlayer, niin on nyt sitten ottamassa nämä steikatut Etherit ja resteikkaamalla ne pystyy tarjoamaan sitä turvallisuutta sitten muille applikaatioille, eli tietyllä tavalla hyödyntämään Ethereumin turvallisuutta ja resteikkaamisen kautta jakamaan sitä, mutta miten toi turvallisuuden takaaminen sen risteikkaamisen avulla siis käytännössä toimiikaan? Sä voisit tehdä ihan oman jakson tästä jonkun kanssa, joka siihen on paremmin perehtynyt, mutta näin yksinkertaisuudessaan sulla on lukittua steikattua Ethereä, joka tietyllä tavalla on pääomaa, joka on jumissa. Ottamalla nämä risteikatut tokenit, niin me pystytään tekemään, tai siis tehokkaammin hyödyntämään sitä lukittua pääomaan ja sitä kautta jonkun kryptograafisen makian kautta niin hyödyntämään Ethereumin pohjaverkon turvallisuutta ja rakentamaan sitä Eigenlayerin avulla muita applikoita päälle, jotka sen sijaan, että ne rakentaisi oman tämmöisen validaattorisetin tai oman konsensusmekanismin tietyllä tavalla, niin pystyy hyödyntämään Ethereumin turvallisuutta. Voi olla, että ei nyt mennyt ihan 100% oikein, mutta oma jakso siitä, niin saadaan tarkentavia vastauksia. Tästä lisää sitten myöhemmin. Miten sä muuten veikkaat, että miten tämä steikkaus ja resteikkaus sitten tulee heijastumaan just näihin mahdollisiin Ethereumin ETFiin sitten? Siis resteikkaus ihan asiana erikseen, mutta siis tämä ylipäätänsä, että jos sulla on ETF, mikä lukitsee kymmeniä miljardia Ethereumia ja silloin olisi mahdollisuus tehdä sille korkotuottoa asiakkaidensa hyväksi, niin veikkaan, että se on oikein positiivinen ilmiö. Enemmän se ehkä kysymys siinä kohtaa on se, että onko olemassa lainsäädännöllistä estettä sille, että voiko ETF tietyllä tavalla, onko se aktiivista varainhoitoa välttämättä, mutta osallistua sitten taas siihen protokollan ylläpitämiseen, koska siellä on sitten omat riskinsä siinä, että jos tapahtuu, esimerkiksi se, että jos se tai sun validaattorinode menee jostain kumman syystä alas ja sä et osallistu verkon ylläpitoon toivotulla tavalla, niin on olemassa riski, että sun Ethereumia sitten slashataan, mikä tietyllä tavalla on sitten riski, joka ei välttämättä ole sitten ETF:n sijoittajan näkökulmasta miellyttävä. Mutta vaikea sanoa, että onko se miten se juridisesti ensinnäkään menee, että onko mahdollista tehdä tämmöinen ETF, joka aktiivisesti osallistuu lohkoketjuprotokollan verkon ylläpitämiseen. Tämä taitaa olla ensimmäinen kerta, kun tämmöistä kysymystä on ikinä nostettu esille. Ja sitten toinen kysymys on se, että onko se riski sen koron saamiseksi sen arvon, että sijoittajat haluaa sitä. Että onko se plain vanilla pelkkää Ethereumia ja toivotaan, että arvo nousee, vai sitten se korkotuotto siihen päälle, niin mielenkiintoinen, niin vaikea sanoa. Mutta mä veikkaan, että tuossa noin kesän jälkeen syksyllä viimeistään, niin aletaan saamaan vastauksia kaikkiin näihin kysymyksiin. Koska jo voisi just ajatella, että ne, jotka varsinkin tässä alkuvaiheessa vaan haluaa semmoisen yksinkertaisen ja helpon tavan sijoittaa Etheriin, niin silloin ne ihmiset tai sijoittajat toivois, että se on mahdollisimman turvallinen ja että siihen ei ole rakennettu mitään semmoista kauhean monimutkaista himmeliä. Mutta sitten tietty aika näyttää, että jos taas sitten se tuotto, mitä steikkaamisen avulla voisi saada, on tarpeeksi houkutteleva, niin silloinhan se vaaka saattaa sitten kallistua toiseen suuntaan. Joo, ja toinen varmasti, mikä tulee olemaan isomman trendi, niin on nämä real world assets, eli RWA, eli ruvetaan sitten tokenisoimaan arvopapereita, miksei hyödykkeitä sun muuta, ja tuodaan ne lohkoketjuun, mikä sitten taas mahdollistaa tietyllä tavalla sen lohkoketjun alkuperäisen arvonlupauksen, eli globaalit markkinat, vapaa kaupankäynti, 24/7 markkinapaikat auki, et cetera. Niin se voi olla yksi tämmöinen iso trendi. Sitten siellä on paljon tämmöisiä vähän ehkä niin sanotusti tuorempia trendejä, niin kuin DeSci ja DePIN, eli Decentralized Science. Yksi esimerkki on Vitadao, missä sulla on niin kuin yhteisö, varakkaita kryptosijoittajia, jotka on alkanut yhdessä sitten sijoittamaan erinäköisiin tämmöisiin tiedehankkeisiin, lääketeollisuuteen, niin kuin biohäkkääminen yleisesti ottaen longevity on tämmöisiä trendejä, jossa tämä
kryptomaailma ja sitten nämä ilmiöt niin tietyllä tavalla overlappaa isosti, niin sen kautta on muodostunut tämmöisiä yhteisöjä ja sitten decentralized physical infrastructure tuntuu olevan nyt toinen tämmöinen kuuma topikki, että tuodaan niinku erilaisia fyysisen maailman ilmiöitä ja yritetään jollain tavalla kytkeä ne yhteen näihin tokenomicseihin. Eli yksi esimerkki oli, että sä voit ostaa pienen kameran sun auton ruutua ja samalla kun sä ajelet ympäri täällä Suomeen, niin se valokuvaa tieverkostoa ja luo tämmöistä hajautettua karttapalvelua. Vähän niin kuin nähdään noita Google Maps-autoja, jotka ajaa se pampola siellä päällä ympäriinsä, niin joku kryptonörtti on keksinyt, että tehdään sama juttu, mutta jaetaan sitten tätä kryptotokenia ympäriinsä niille, jotka osallistuu tämän palvelun tuottamiseen. Niin se on jännä kyllä nähdä, että koska periaatteessa voi kuvitella, että niitä mahdollisuuksia on tosi monia, mutta sitten, että mitkä on ne edut, tai että onko sitten taas jotain selkeää etua, mitä se kryptomaailma tai lohkoketjumaailma tarjoaa verrattuna sitten taas tämmöisiin nykyisen kaltaisiin keskitettyihin palveluihin, niin se on sitten taas just vielä toinen kysymys. On, ja sitten tietenkin se, että miten unit economicsit toimii näiden kahden välillä, niin vaikea sanoa suorilta. Ja sitten yksi mun mielestä, mikä on jännä nähdä, että ottaen huomioon, että nykyisin on tämmöisiä joukkorahoitusalustoja ja voi ihan suhteellisen helpostikin sijoittaa startuppeihin, niin että tuleeko jotain tämän kaltaista sitten vielä tämän kryptomaailman sisään tai oikeastaan tämän lohkoketjujen päälle? Joo, no sehän oli tietyllä tavalla nämä ICOt oli jo digitaalisia joukkorahoituskampanjoita ja nyt se on sitten tietenkin silloin DeFi-kesäaikana, niin se pikkasen muutti muotoonsa, että mentiin näihin likviditeettifarmaamisen suuntaan. Nyt tämä airdropit tuntuu olevan tämä uusi kuuma juttu, eli jos sä osallistut esimerkiksi näiden edellä mainittujen Layer 2 käyttämiseen ja kokeilemiseen, saatat tehdä siellä muutamia transaktioita, niin on olemassa mahdollisuus, että se miten ne protokollat laskee se tokenin liikkeelle on se, että ne katsoo, että okei, meillä on käyttäjäkunta, tuossa on teille tokeneita, olkaapi hyvä. Tämä on myös varmasti yksi iso trendi tässä kevään mittaan sekä Ethereum että Solana ekosysteemissä, kun näitä uusia applikaatioita tuntuu taas tulevan kuin sieniä sateella. Mutta digitaaliset joukkorahoitukset ihan tavallisten startuppien rahoittamiseen tai vastaavasti sitten tämmöisten niinku lääketieteen ja tutkimustyön rahoittamiseen, niin sehän on käytännössä ottaen helpompi jopa tehdä näiden kryptovaluuttojen kautta, että sä pystyt tokenisoimaan sen osakkeenomistajien osakepoolin ja sitä kautta luomaan ne markkinat, sanotaan vaikka Uniswapiin tai muualle, niin sulla on käytännössä ottaen startup-sijoitus, joka on ensimmäisestä päivästä lähtien likvidi, globaali sijoittajapooli ja vapaata kaupankäyntiä. Tietenkin sulla tulee sitten juridisia haasteita sen kanssa, että onko kyseessä arvopaperi vai ei, ja eri arvopaperin regulaatiot sitten niinku globaalisti, että onko SEC mitä mieltä siitä, onko FIVA mitä mieltä sitten taas täällä päässä siitä. Se tuo tietyllä tavalla riskin sitten tietenkin siihen, että riippuu vähän miten sen tekee ja missä päin maailmaa, niin se on vaikea sanoa. Niin, koska just näin, jos miettii, että Ego-boomin aikana, niin kyllähän siis pitää täysin paikkaansa, että siellä Web3-maailman startuppeihin, jos nyt voisi sanoa näitä eri projekteja, niin että niihin on voinut sijoittaa jo ihan pitkän aikaa, siinä ei ole mitään ihmeellistä. Mutta just se, että tullaanko me näkemään sitten sen kaltaisia alustoja kryptomaailmassa, jossa ne startupit tekee jotain just ihan muuta kuin jotain Web3 tai kryptoihin liittyvää. Just niin kuin pois lukien siis tietenkin kaikki nämä juridiset sudenkuopat siinä matkan varrella, niin ei sillä ole mitään estettä tänä päivänäkään. Et se, eikä siis pelkästään niinku startup-sijoittajan ylipäätään se indeksisijoittaminen kaikki. Et nyt kun meillä on ohjelmoitavaa rahaa ja muuttumattomia protokollia, niin mikään ei estä sua rakentamasta niinku valmiita esimerkiksi sijoituskoreja, jotka koostuu sitten siinä kohtaa, kun arvopaperit sun muut löytyy lohkoketjulta tai sitten pelkästään kryptovaluutoista, niin sä pystyt koodaamaan niitä portfolioita, jotka sitten automaattisesti rebalansoi sen mukaan, että miten markkina menee. Mutta se on varmasti tulossa ja se on mielenkiintoinen murros koko finanssimaailman näkökannasta, että ei pelkästään tämä niinku, miten disruptoidaan raha ja arvon siirtäminen ja tuodaan teknologinen aspekti siihen mukaan, vaan sitten myös se, että miten se tulee pikkuhiljaa niinku siitä sitten laajemmin kaikkiin muihinkin finanssialan palveluihin ja eri nurkkiin vaikuttamaan. Niin, se on kyllä jännä nähdä. Ja just se, että kuinka isot ne juridiset kysymykset tuohon liittyen sitten on. Joo, no siis nyt tälläkin on ollut erillinen jakso, niin tarvitsisi enempää mennä siihen, mutta että esimerkiksi jos verrataan nyt Eurooppaan ja Jenkkeen, niin Mika
tuo tietyllä tavalla jonkun verran selkeyttä tähän kryptomaailmaan. Se ei nyt ihan vielä mene tähän defiin asti ja näihin niin kuin ihan siinä ääripäähän. Nyt puhutaan vielä lompakoista, pörsseistä, stablecoinoista sun muista. Keep it simple, mutta sen jälkeen on varmasti odotettavissa, että kun tämä toimiala kehittyy, niin sieltä tulee varmasti jonkunnäköistä lainsäädäntöä sitten kanssa sen ympärille. Sitten taas jos sä katsot jenkkejä, niin siellä tuntuu, että sekin on hyvin, hyvin vastahakoinen näitä kryptoja kohtaan. Gary Gensler on siellä uutisissa kertomassa, kun tämähän nyt on vaan tilikirja, että ei tässä ole silleen mitään ihmeellistä. Ja nyt tämä nyt oli iso harppaus eteenpäin, tämä Bitcoin ETF, mutta en mä usko, että sitäkään niinku kauhean iloisin mielin päästettiin läpi, että tuntui, että se oli vähän silleen vastahakoisesti, mutta kun kaikki vasta-argumentit alkoi loppua ja olisiko ollut Grayscale, joka sitten haastoi vielä sekin oikeuteen, niin ei siinä näin tuntunut olevan paljon muita vaihtoehtoja kuin hyväksyä se. Mutta saadaanko sieltä jossain kohtaa jotain järkevää lainsäädäntöä, joka koskee laajemmin, no otetaan vaikka nämä pörssit ja muut, ne nyt on aika hyvin on reguloitu, mutta siitä sitten seuraava aste eri tämmöiset hajotetut protokollat, jotka tarjoaa palveluita, jotka mahdollisesti ehkä sallivat potentiaalisesti arvopaperien vaihtamisen, niin se tietyllä tavalla vaatisi varmaan vähän laajamittaisemman muutoksen lainsäädäntöön ylipäätänsä, joka koskee arvopaperin määritelmää. Nykyinen määritelmä hauvitteista taitaa tulla jostain sieltä 1930-luvulta asti, että ehkä viimeisen 100 vuoden aikana tai 100 vuoden jälkeen pikkuhiljaa niin alkaisi olla paikka miettiä uudestaan, että miltä nämä arvopaperit tänä päivänä näyttää, miten ne pitäisi varsinkin tässä kryptomaailmassa niin kategorisoida ja sitten sen jälkeen niin millainen lainsäädäntö se ympärille kuuluisi tähän, jotta ei kumminkaan innovaatio haluta blokata. Pitää kumminkin muistaa vielä, että nämä on protokollia täysin globaaleja, kuka vaan voi osallistua niiden käyttämiseen. Vaikka jenkit kuinka yrittää pistää kampoihin, niin tietyllä tavalla nehän ajaa vaan sen innovaation ulos sitten omasta maastaan jonnekin muualle. Se niin. Tuskin on se, mitä nekään haluaa. Luulisin, että jossain kohtaa, jos sitten EU menee ihan selkeästi jenkkeen edelle, niin sitten jenkeissäkin tapahtuu tämmöinen jonkinnäköinen herätys, että hetkonen, että halutaanko nyt ihan kokonaan jäädä tästä ulkopuolelle. Mutta saa nähdä sitten, että kuinka pitkällä viiveellä se tapahtuu. Periaatteessa näkisin jo, että se suuri harppaus Euroopan osalta on jo tapahtunut. Ja nyt sitten seuraavan vuoden 2-3 aikana me tullaan näkemään, että kuinka iso se käppi sitten jenkkien välillä ja miten ne reagoi siihen. Ja sulla on paljon muitakin paikkoja maailmassa kuin pelkästään Eurooppaa ja jenkit, jossa on hyvin paljon enemmän kryptopositiivisia. Mainittakoon nyt vielä loppuun sen verran, että jenkeissäkin on paljon kansanedustajia, jotka tuntuu olevan kryptojen puolesta. Et ehkä se, että tietyllä tavalla tähän niin kryptovihamielisyys kulminoituu jollain tavalla sekin nykyisen Gary Genslerin ympärille. Alright, mutta hyvä. Laitetaan pakettiin. Martin, kiitoksia tästä. Kiitoksia. Kiitos myös meidän kaupalliselle yhteistyökumppanille Equilibriumille. Equilibrium rahoittaa infrastruktuuria uutta, yksityisyyttä kunnioittavaa digitaalista todellisuutta varten. Liity mukaan hajautettuun tiimiin rakentamaan ihmiskunnalle tasa-arvoista ja turvallista tulevaisuutta. Mukaan hakemaan pääset osoitteesta equilibrium.co. Linkki löytyy deskistä. Ja me kuullaan ja nähdään taas ensi jaksossa.